Moi kaikki pörjäiset, tervetuloa tekemään puolisulkuharjoituksena. Bzzzt. Pörjäisen lentoa kukasta kukkaan, se käy aina välillä kukassa ja sitten taas lentelee eteenpäin. Ja siinä välissä aina haistaa sitä ihanaa kukkaniittyä, mihin kukkaan minä lentäisinkään seuraavaksi. Ja kun ollaan lennelty ihan jonkin aikaa, niin pörjäinen saa muuttua sellaiseksi vähän suorastaan niin kuin liikuttua ja muuttua haikeaksi siitä ihanasta kauneudesta. Että ai, minä olen onnellinen, kun on kesä ja saan täällä lennellä. Ai että, ihana. Okei, sitten me lähdetään tekemään terssiharjoitusta tuolla pörjäisellä. Bzzz. Ja kevyttä lentoa. Sellainen oli meidän pörjäisen lento. Jos haluat tuon treeniäänitteen itsellesi, sen saa hankittua mun verkkokaupasta. Siellä on taustaäänitteet laulajille. Ja toki voit tulla ihan tänne asti treenaamaan mun kanssa tai etätunnille. Nähdään laulukujalla. Moikka taas!